4 tuntia. No niin. Miltäs nyt tuntuu? No en tiedä vielä miltä kauden eka varo. Vähän jännittää. Sellaista se on. Niin. Hyvinkin talviset kelit. Terve. Moi moi. Täydellisesti iskussa jälkeen. Joo, yhtä hyvästä kuin Porista. Yhtä liukasta suurille. Joo, joo, kyllä. Ootko sen jälkeen monta juossa? Ei ole kuin muuta. Tuolla on yksi viikko sitten. No, mulla on varmaan kuukausi. Pallokrillistä lähtien kaikkea kivaa löytyy. Ei ole vielä tulilla. Pitääkö se 2 kilsaa ainakin juosta, että sitten pääsee nauttimaan. Huoltopöydät on ihan sama kummasta reiästä meni. Kun olette tullut sieltä rautatien ali, niin sinne juostaan, mutta ennen kuin käännetään sinne alamäkeen, mikä johtaa sinne rautatien alle, niin ei vedetä siitä mutkasta vasenta reunaa, vaan kierretään oikealta se rotko. Ja ennen sitten tunnelia, niin käännetään vasemmalla ja juostaan pyörätietä sitten tänne takaisin. Se on se 2.2. Mitä? Ettei ainakaan kauhean kauaksi. Ei. Kiitos! Kerrankin ihan luvaa kanssa. No, miltäs nyt tuntuu? Hyvältä tuntuu, hyvältä tuntuu. Vielä, vielä tässä vaiheessa. Tässä on kuin vanha sahaapane. Toimiva kuusi tän liikkeen. Aha. Näin kevyttä on Minnan askellus. Olo kuin kasellilla. Petri, sinun on vetovuorossa tällä kierroksella. Ja oikein hyvää huomenta. Huomenta, huomenta. Kuis matka maistuu? Hyvin se tässä maistuu. Aurinko melkein paistaa ja näin. Olo. On se vähinkään niin kuin täydellinen keli. Kuraakamaassa. Ei oo, eikä saada ränniä. Ei, ei ole vettä. Tästä on hyvä jatkoa.